rouva Iita Koivisto, omaa sukua Kaipainen, syntynyt 21.1.1899 Rautalammilla. On asunut Rämsänkylässä. Kuinka kauan te asuitte siellä? Me tulimme vuonna 1903 syksyllä ja vuonna 8 muutimme sieltä pois. Siis noin 5 vuotta. Niin. Ja te olitte silloin kuinka vanha silloin kun... 4 vuoden vanha kun menimme. Jaha. Ja 9 vuoden vanha kun muutettiin pois. Niin. No nämä asunnot, minkäs kokoisia ne yleensä oli? No, siellä oli ainoastaan Ristolan talo, mikä oli kaikkein komeampi. Ja me asuimme kivimies Henrikssonin talossa, jossa oli toisessa päässä pienet parihuoneet ja toisessa päässä semmoinen iso tupamainen huone. Se oli kookas ja iso. Isäntä itse asui semmoisessa harmaassa erillisessä talossa ja siinä oli pienet parihuoneet. Ei ne mitään isoja olleet. Suunnilleen mitenkä nyt? Noin ehkä oli se tupa, missä me asuimme noin ehkä 6 kertaa 6. Et se oli koko iso. Se oli koko iso ja siinä oli iso muuri, niin kuin siihen aikaan oli yleensä huoneissa, että siellä oli iso uunin päällystö, missä sitten meidän pojatkin nukkuivat. Joo, ja... No oliko siellä minkäänlaisia katuja tai kujia? Eikä kujia vaan, eihän siellä muuta kuin paljon kujaa vaan. No mitenkäs esimerkiksi talvella, kun oli lunta, niin kuka niistä piti huolta, että siellä pääsi liikkumaan? No, ihmiset vaan itse polkivat. Asukkaat polki vaan sen, mikä katu. Ei siellä kukaan pitänyt huolta mistään katujen puhuja. Ei mitään katuja ollutkaan. Niin siis ei kaupungin puolesta? Ei koskaan. Ja siinä lähellähän oli se, niin kuin me kutsuimme sitä Everstinan puistoksi, joka oli niin valtavan iso, että sehän ulottui aivan tänne, niin kuin sanottu, ennen aikaa oli se Katarinan katu, nykyinen Kymenlaakson katu. Ja se oli semmoinen venäläismallinen huvila. Siellä sitten aikanaan palokin, ja se asui semmoisessa, niin kuin sanottu, semmoisessa kanalassa itse loppuajan. Siis Everstina Schwarzkopfin? Niin, se. Joo. No, mitenkäs tämä kanava, minkälainen tämä oli? Sehän oli sinne päin menossa. Joo, kanava oli siinä juuri, kun siinä, se oli niin kuin Lindholmin talon ja just tämän missä me asumme, niin sen talon välissä. Ja se ja sitten Korkeavuoren niin, kanava, joka oli siis niin kuin Lindholmin talon ja tämän Henriksson talon välissä ja Pellikan ja Laitisen talon. Ja aivan suota oli sitten sen Korkeavuoren kadun, nykyisenkin Korkeavuoren kadun ja näiden talojen välissä. Se oli aivan vetistä suota siinä, missä nyt nykyään on, mikä se nyt onkaan se? Ei ihan järjestötalo, mutta se. Joo, kyllä minä muistan jäsenä. Siinähän oli vielä järjestötalon kohdallakin. Niin, suota, siinä oli yksi semmoinen pieni rakennus, mutta se oli jo vähän semmoinen pieni kallio kieleke. No minkälaista väkeä siellä nyt yleensä asui? Siellä ei tietysti mitään herrasväkeä. No ei herrasväkeä. Päinvastoin. Ne oli enemmän sellaisia suurperheisiä ja sitten tietysti ne tekivät myöskin työtä silloin kun työtä oli. Niin, tästä työnteosta. Eikö siellä ollut hyvin paljon niitä semmoisia, jotka kävi satamassa töissä? Satamassa elinosa kävivät työssä. Kun talvella ei ollut satamatöitä, niin... Niin, satamassa. Sitten ne olivat... Minä voin sanoa, millä ne elivät kylläkin. Meillä kotona niin isän tapana oli aina syksyisin hankkia noin 8 ja 10 säkkiä ruisjauhoja ja isotynnyinen silliä ja oma sika tapettiin syksyllä ja sillä tultiin sitten toimeen talvella. Ja sitten johan ne pojatkin kävivät ne kutsetilla työssä. Teitä oli kuinka monta lasta? 10 lasta. 10 lasta. Ja 2 nuorinta on syntynyt Kotkassa, jotka äiti on synnyttänyt siinä samassa yhdessä huoneessa. Ja meillä oli vielä sitten, vanhat kotkalaiset tunsivat hyvin Käden Riku ja Fanni,
Ne olivat myöskin satamatyöläisiä ja he asuivat vielä meillä siinä yhdessä huoneessa, yhdessä kunnassa. Kortteeria. Ne olivat niin kuin kortteerimiehiä. Juu, että tiukka oli ja en voi sanoa, mitenkä me aina sovimme sinne sisään. No tämmöinen asia sitten, kun tämä juoppous, sitä tietysti harrastettiin. Oli sitä, juoppoutta oli. En muistan aivan hyvin, mutta on vaikea tietysti sanoa kenenkään nimiä tässä, eikä voikaan sanoa. Mutta kyllä oli kauhea se elämä. Etenkin juuri kesäisin aikaa, juuri suurien pyhien, niin kuin aattona, helluntana, juhannuksena, voi sanoa, että suuret tappelut olivat aina, ne kuului oikeastaan niin kuin jokapäiväiseen asiaan. Ja muistan eräänä helluntai-lauantaina, kun eräs tuotiin tänne niin kuin sanottu Sairaalanmäeltä. Poliisit sitovat sen takaa kädet kiinni, niin kuin sanotaan, mikä se nyt on? Niin, Hanslakanin sanoma, mitä ne sanoisi siihen, niin. Ja ne, kun ne kiettivät sen, panivat sen tulemaan sieltä alas. Joo, se oli kylläkin jotain. Sukkela kyyti alas vaan. Ja sellainen juoputtelu ja riitely, se oli ihan yleistä. Kyllä. No, minkälaisia leikkipaikkoja siellä nyt sitten lapsille oli? No, ne oli ihanat luonnon leikkipaikkoja. Voi sitä kauneutta, mitä siellä oli keväisin. Kun kevät puhkesi, oli suuret koivut, vaatterat, tuolet, omenapuut, kirsikkapuut. Ja kun ne kukkivat, kyllä se oli ihanaa muuten. Ja sitten syksyisin, kun nämä lehdet kaikki läksivät, niin voi sanoa, että jouluja myöten oli sitä kauneutta, väriaistia, mitä oli siellä. Ja siihen aikaan kaupunki mitään laasuja korjannut. Me muut, joilla meillä oli sikoja, niin mehän keräsimme näitä kuivia lehteä näille sikojen alle ja muuta näin. Tehtiin, nehän oli hyviä niitä aluksia. Kyllä siellä oli ihanaakin, jos oli kurjuuttakin. No, mitenkäs teidän koulunkäyntinne, missä sitten kävitte puukoululla siellä? Ei, minä aloitin ensimmäisen ja toisen osaston. Siihen aikaanhan oli, niin kuin sanottu, Rukoushuoneen mäellä, tuon Myllärin seminaari. Siellä valmistettiin opettajia. Ja siellä oli 2 ensimmäistä osastoa, vastasivat tietysti kansakoulun ensimmäistä ja toista. Siinä aikaan puhuttiin vain osastoista, alaosasto ja toinen osasto. Siellä kävin minä 2 ensimmäistä vuotta. Ja vuonna 2008, kun Hovisaaren kansakoulu valmistui, olen aloittanut siellä yläluokat. Ja viimeisen luokan, siis 6. luokan, kävin täällä vanhalla kansakoululla. No, mitä siellä oli semmoisia erikoisia henkilöitä? Äsken mainitsitte sen Pellikan, eikö se ollut se, jota sanottiin Pappipellikaksi? Pappipellika asui siellä ja sitten se ei asunut varsinaisesta, mutta oli joku Anjalan Aapo, sanottiin. Minä en tiedä, muistatteko te sellaista, mutta Anjalan Aapo oli, joka se kulki täällä, vaan se oli niin kuin reissusälli. Ja ei se nyt kenellekään mitään pahaa tehnyt, mutta että oli kuitenkin vähän jollakin tavalla omituinen. Ja se sanottiin, ja jos minä tässä kertoisin semmoinen, oli se Lindholmin Eeva-vainaa. Hän oli alustamassa taikinaa. Anjalan Aapo tuli sinne. Ja niille tuli riita jostakin. Ja Eeva ajoi sen ulos siinä kalliolle, kun se huitosi Anjalan Aapo. Taikina siis käsinen. Anjalan Aapo oli taikinainen ihan sitten yltä ja päältä. Ja meillä lapsilla oli mahdottoman hauskaa. Niin. Joo, se oli oikein mukava. Sitten tää on nämä riepposet tai nykyiset rannistot asuvat Pellikan talossa. Ja muistan, niillä on semmoinen pieni huone. Mä en tiedä, voiko tässä käyttää nimiä. Tämä Iida Riepponen ja nykyinen Rannisto, hän on naimisissa kuollut jo aika sitten, niin oli huvittavaa, kun hän oli eteenpäin ja silloin juoksutyttönä ja työssä. Niin joku äkkiä, kun hän aina rapiseerasi sen pienen huoneen ja eteenpäin oli niin ympäri aina tämä pieni huone oli aina siellä. Sitten tämä
tämä Riepposen täti oli minun äitini hyvä ystävä. Ja tämä Riepponen oli niin mahdottoman kova juomaaja. Tämä Riepposen täti siivosi siihen aikaan vanhan sairaalan katua ja myöskin kaupungin rannassa niitä käymälöitä. Nosti kaupungilta palkan, mutta tämä Riepponen, kun oli niin kova juomaa, niin se nosti ne palkat ja iltä käsin ja sillä siisti. Ja lapset ja eli sitä mitä eli. Ja sanoin vielä, että se oli niin paljon, se aina lupasi tappaa sen vaimonsa. Se otti puukonkin aina viereensä ja sanoi, että hän tappaa. Ja tämä vaimo meni vaan rauhallisesti aina sen viereen ja ei henkeä ottanut sieltä pois. Mutta tällaista siellä kuuli.